että. Ottakaas kun mä löydän tikut tästä näin, kun täällä näe mitään. Minä vaan sitä, että... Sitä vaan, että... Oho, älä nyt sammu. Kato. Kun on jouluaatto tässä näin, niin... Niin. Ei kun ihan oikeesti ihan nyt on aatto vasta. No olinpas minä, no kuitenkin niin... Huomenna on jouluaatto, niin oikein hyvää joulua vaan Hure MC:ltä. Toivotaan teille ja sinne kotikatsomoon, että tässä on nyt pakkasta 30 joku sanoo, mutta eihän täällä ollut kuin 26 näytti tuo pyörämittari, että pitäisi pikkasen tarkistaa ensin ennen kuin aletaan puhumaan lämpötiloista. Niin, että tarkkuutta siihen hommaan ei ollut 30 niin kuin joku sanoi, vaan 26 oli tuo pyörämittari. Semmosta. Ja voidaanhan me itse asiassa tarkistaa, mitä tässä höpöttää, kun nähdään, kun katsotaan se. Mitä tuo nyt näyttää tuo pyörämittari, kun minä saan tuosta nuo tikut vaan esille. Missä se on koko mittari? Tuollahan se on. No ei siinä oo ku se 25. Mutta kuitenkin niin. Hyvät joulut. Katsotaanpas. Oi, nyt meni kyllä könsikkäätkin kärähti, mutta ei se mitään kun... Tähän saa talosta. Mutta nämä tikut onkin sitten toinen juttu, että näitä mä en kyllä... Könsikkäät vähän käryää, mutta... Katsotaanpas se. Hure MC. Elä nyt sammu. Elä nyt. No niinpä tietysti. Viimeinen tikku, että siihen malliin katsotaan nyt saadaanko me tosta lämpötilasta nyt selvyyttä, mutta ollaan nyt vielä vähän. Vielä vähän aikaa. Elä nyt sammu vaan, katsotaan mitä tuo näyttää tuo lämpötilamittari. No eihän siinä nyt oo. 25 varmaan oli äsken. No niin. Ja tos mä muistin sanoa, että sanoinkos mä, että pysytte siellä... Ei se taida kuulua, kun mä tästä huuan, niin... Sanoinkos mä, että muistakaa pysyä siellä bmw.sportbike.fi kanavilla. Niin nähdään siellä heti kun mä putsaan tämän visiiri. Ja sit siellä nähdään. Muista katsoa. No sinä nippunappa. Tämä se yleensä on niinku se mikä näyttää oikein. No on siinä. On siinä joku 31. Joo, no. Jos kaverikin.